takaisin ja aluksi. Lähti vähän ryntäitä. Veti vähän kierroksia lisää vielä näissä koirissa. Ihmeesti estää, kun se lähtee tuonne ryntään. Päästä yhtään tässä liiempaa menemään. Uudetaan molemmilta puolilta. 2 ohjaajaa. Missä on ensimmäinen? Joo. Sitten sanot mene lähemmäs. Mistä se tulee? Maahan! Liian aikaisesti sanot. Ei niin aikaisesti päästä siihen esille asti käymään. Joo. Rauhallisesti sanotte, että pitää olla tarkempana siinä lähempänä, koska että sä niin näet sen esineet, milloin se turpa on siinä esineellä. Se pääsee niin siihen esineelle asti ja sit sä voit vaan, että Joo. nyt sä niinku periaatteessa niinku... Se on näin hettinen, niitä menee niin Kyykkyy sinne itse ja sylitä. Joo. Ja sun ei tarvi sille hokea koko aikaa sitten, että ei ota... Ei vaan... mennä mukaan. Joo. Niin. Lähemmäs. Päästä menemään siihen. Maahan. Nyt sä sanoit vieläkin liian voimakkaasti. Ei saa olla niinku noin voimakkaasti. Mene vaan polvelle. Se olisi mennyt jo maahan. Kato, se meinaa nousta. Ja käsi vaan pois siitä. Se... Ei ota. Ihan rauhallisemmin. Joo, ei mitään. No, ihan. Sä voit sen sinne laittaa vielä takaisin. Sinne takaisin. Sanot vaan, että ei ota. Silitä sitä koiraa ja oot ihan niin kuin siellä rauhassa. Joo, ei mihinkään. Otat sen sinne. Kun sä otat sen esineen sieltä, niin sä voit niin nostaa näin ylös. Pitää sitä toista kättä siinä vaikka siinä maassa näin. Pitää näin. Hyvä. Sä voit sen esineen siihen näin. Hyvä. Sitten laitat sen esineen pois. Otat sen toisen käden pois sieltä. Ja sitten sä voit laittaa sen lihapulan sinne vasta sinne. Sitten otat tuon liinan kiinni. Sä voit sen liinan jo viedä valmiiksi sinne, sinne. Sä oot ihan lähempänä koiraa vielä siinä koko ajan. Ja ei tarvitse lähteä sieltä niinku siirtymään mihinkään. Sä viet valmiiksi sen liinan jo sinne viereen silloin kun sä meet sinne. Jälki. Nyt se pääs nousemaan, kato siitä tarkkaan. Joo. Tuo pitää kaikki jäädä pois tuollaista asiaa. Mä veikkaan, että se koira menee maahan nyt tässä. Joo, Se oli jo nyt menossa. Ei olisi tarvinnut sanoa mitään. Mutta aina pitää vielä varmistaa se. Mutta nyt on rauhallisen, kun sä sanot sille näin, että kun sä sanot sille sen käskyn, sanot sillä lailla rauhallisella äänellä, että sille karjase sillä lailla kitarisat käy se koiran perässä. Sehän on kato eteen lähetys. Sitä ei saa missään tapauksessa ottaa sen motivaatiota pois tuosta. Se on nyt niin semmoisessa tilassa, kun koirat pitää olla ja sen koko ajan viehtii niin hyvässä mallissa, kun se vaan voi olla. Sä et saa sitä kukahduttaa tuota itse miettiä. Joo.
sä mokaat näin, niin saat nähdä kyllä peilissä. Maahan. Ihan rauhassa. Kyllä kun Liina jäi taas sinne taas. Näköithän tää loppu. Tää loppu. Joo, mut silti. Joo. On hyvä reenata tuossa. Nyt sun on oikea asento tulla siihen. Se kuulee tuon koira kyllä kun sä joo, ei se mitään kannata. Saanhan sä vaan sitä siinä se. Sitten saa nousta. No, anna mä ottaa sitä. Ole hyvä. Noin hyvä, hienosti, joo, noin hyvä, hienoa, mahtavasti, joo, noin hyvä, Kokki ihan hyvällä mallilla. on, Nyt se veti taas enemmän sitä viimeksi. ei yhtään liikaa, Ei liikaa. joo, tuo oli Se hyvällä, pitää jaksaa tosi, kuitenkin. tuon verran Intoa hyvin. riittää Kyllä. pitkälle vielä. Tuo oli hyvä, hyvä,